Moi kaikki ja tervetuloa jälleen kerran Stumble Guys haasteiden pariin. Hetki on mennyt viime jaksosta. Tosta nurkasta pääsit kuitenkin katsomaan sen. Nää ei mitenkään toisiinsa liity. Haasteet ehkä välillä toisiansa vähän toistaa, mutta ei sille voi mitään. Mulla on tuossa lista haasteita ja katsotaan mikä sopiva haaste meille aina tulee. Jos ei tuu mitään tiettyä mappia, niin me lähdetään semmosella haasteella kun halaa 5 tyyppiä yhdessä pelissä ja pääse silti jatkoon. Okei, spin go round. Joo, mulla ei oo tässä mitään sen erityisempää haastetta. Niin mennään tota sillä mun halausjutulla. Noin vähän viime tingas lähettiin tänne. Ja mä teen ihan suoraan niin, että tota mä menen tonne maaliviivalle. Oi, älä nyt potkase mua, toi ei oo hyvä. Hetkonen, onks mulla halausta? On mulla, mä oon banaanin ottanut vaan pois. Voiko keretä 5 tyyppiä halaamaan? Tosta noin ensimmäinen. Noni, hyvä. Ei tästä tuu mitään. Toinen, tosta. Ei, siinä olisi periaatteessa toisen kerennyt halaan. Ja ei, herraistas. 2 tyyppiähän tossa kerkee vaan halaan. Okei, otetaan tää nyt uusiksi. Eli siis ihan yksinkertaisesti haasteeksi, että me halataan 5 tyyppiä pelin aikana. Ei tarvi päästä jatkoon. Mulla on itseasiassa tähän näin haaste. Mennään siitä niin, eli Laser Tracer, mutta vaan täällä reunoilla. Kokeillaan tota halailua vielä kohta uusiksi, vaikka tämän matsin jälkeen. Koitetaan mennä vaan täällä reunoilla. Oh, nyt tulee heti vähän tukala tilanne, mutta me selvitään kyllä siitä. Tässä saa olla ihan supertarkkana. Mistä tulee seuraavat laserit? Tätä kannattaa kokeilla itekin, eli minkään vaan täällä reunoilla. Noin, ja nyt juostaan tota laseria karkuun. Wow! Se oli turhan lähellä, mä en todellakaan halua olla tossa noin. Enkä kyllä tässäkään. Ei, ikä me tiputtiin! Super slide, okei, mulla on tähän haaste. Nää nyt pomppii, miten sattuu. Tän mennään takaperin. Koitetaan käy täyttää oikoreittejä ja tota koitetaan päästä jatkoon. Okei, me päästiin edes tosta. Eli näin, kamera takaperin ja pitää mennä kaikkia oikoreittejä pitkin. Tää on ihan super vaikee. Miten mä yhtään hahmotan? Onko se about tässä näin? Ja pomppu. Ei, se meni siitä ohitte. Oh. Me katsotaan, jos me onnistuttais nyt tässä ensimmäisessä edes. Eli äsken mentiin vähän liian aikaisin tohon reunalle. Jos nyt tohon ja pomppu, ei. Mä en kyllä onnistu tässäkään haasteessa, mutta kokeillaan näitä uusiksi aina kun näitä tulee tässä. Eli nyt tohon reunalle, ei, mitä ihmettä. Okei, nyt hoidetaan se 5 halausta pois. Tässä tulee niin iso ryysi, että mä väkisin saan kyllä halausotteeseen jonkun tyyppi. Ja katsotaan, noin, nyt meillä on ensimmäinen tyyppi halauksessa. Noin, ja sitten mennään tänne äkkiä noitten kimppuun. Älkää karatko multa, please, mun pitää päästä halaan teitä. Noni, siitä saadaan toinen halaukseen. Nyt meillä on ollut aika lailla koko ajan joku halauksessa heti, kun me vaan saadaan käyttöön. Se tosta saadaan 3. halaus, mahtavaa. Hyvä. Ja tässä on kans niin paljon jengiä, että mä saan tosta 4. halaukseen. Noni, sit enää 1 halaus. Please. Kuka se on? Ei, vähän liian aikaisin yritin halata. Okei, mä teen sen silleen, että mä menen tonne maaliviivalle. Näin. Ja täältä näin otan sitten. Tosta toi alieni. Joku. Ei, mä menin jatkoon. Just kun mä olin klikkaamassa halausta, mä ylitinkin maaliviivan. No tota paremmin mä en suoriudu. Se oli tosi lähellä. Siinä just kerkei sen 5 halausta tehdä. Okei, seuraava haaste menee tälleen. Eli mun pitää ensimmäisessä roundissa olla 8., joka pääsee jatkoon. Sitten toisessa roundissa mun pitää olla 4., joka pääsee jatkoon, ja sit mun pitää voittaa koko peli. Se ei ole todellakaan helppoa tässä. Tää on ehkä vaikein mappi, missä sen pitää tehdä, ja hei, mitä ihmettä? Eikä! Me löydettiin melkein täydellinen reitti, mut nyt kyllä ei päästä edes jatkoon. Okei, kokeillaan uudestaan. No niin, ekaks me koitetaan päästä siellä 8. Katsotaan, mikä meidän sija on. Ei ihan hirveästi parempi edes voi olla. Sinne menee noin 5, 6, 7, ja mä olin 8. Olin 8, ehdottomasti. Sitten me yritetään päästä seuraavaksi 4. Ei näissä haasteissa ole mitään järkeä, mutta sen takia nämä on ihan hauskoja. Okei, over and under. Kaikkien oikoreittien pitää osua nyt kohilleen, ei oo varaa virheisiin. Toistaiseksi menee kaikki ihan hyvin. Sit pompataan tänne näin, ja tosta nyt pitää alkaa onnistua oikoreitti. Mitä? Mikä ihmeen lagibiikki se oli? No ei se haittaa. Pompataan tänne. Ei oo ihan nelossia kyllä luvassa, voi. Menepäs muualle nyrkkeilijä siitä. Kyllä, nelossia! Kyllä, ota siitä se! Ja noin, 4. mentiin. Huhhuh, toi, mä en oo ihan varma pääsikö toi diskotyyppi. 4. vai olinko mä 4. Mä veikkaan, että mä olin 4. Sitten meidän pitää enää voittaa. Se onkin helpointa.
Tää tuli joskus mulla aina finaaliin, mutta nyt ei oo hetkeen tullut. Oi. Nyt pitää olla vaan sitten tarkkana. Kyllä me nyt joku voitais myös lyödä alas. Oho, ei pitänyt ottaa tota syliin. No, kokeillaan nyt tommonen temppu. Mitä, ei tää nyt ota halaukseen näitä. Otetaan siitä. Oh, nyt pompata. Ei, molemmat tippuu. Pitikin ottaa halaukseen. Joo, se haaste epäonnistui. Nytten ei syöksyä, ei hyppyä ja kamera väärinpäin. Tää on mahdollista päästä läpi ilman syöksyä ja hyppyä. Moukarin väistö noin ja ei näitä palloja. Miten mun pitäisi pystyä näitä varoon? Ei muuta kuin tuurilla mennään täältä. Joo, morjesta, missä on kaikki pallot? Pranu vaan väistelee niitä. Varmaan me onnistutaan toistaiseksi tässä näin. Hyviä, siitäkin meni pallo ohi. Me selviydytään tänne asti. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Tulee tää tiputus ja nyt tulee kyllä pallojakin. Nyt tiputtiin tonne. Alkaa jengi pääsee jo jatkoon ja pelottavan paljon niitä pääseekin. Eikä... No niin. Okei, kokeillaan tässä, että aloita kun muut on puoli välissä. Et sanotaan, että mä aloitan kun jengi alkaa nousee tota mäkeä, toista mäkeä tossa. Tehdään vaikka sillain. Nyt siellä on ensimmäinen oli jo siellä puoli välissä, joten sit mä lähden tästä näin. Oh no no no, nouse jo ylös siitä. Sit katsotaan, mihkä me päästään tässä näin. Ei, oho, mikä supervauhti. Voidaanko me päästä jatkoon? Se riippuu ihan täysin siitä, että minkälainen taitotaso täällä on tänään meillä. Pompataan tosta ja äkkiä tänne näin, sitten on tää oikoreitti. Kaikki on tän oikoreitin varassa ja kyllähän me päästään jatkoon. Noin. Eli ensimmäinen oli siellä noin puolessa oli se mäppiä, kun me lähdettiin ja päästiin onneksi jatkoon. Me aikaisemmin yritettiin sitä, että aloita kun ensimmäinen pääsee maaliin, mutta se on ihan mahoton. Ja tässäkin olisi ollut liian vaikeeta, jos mä olisin ottanut, että viimeinenkin on siinä puolessa välissä, niin modattiin sitä vähän tolleen. Block dash, mahtavaa. Mulla on tähän, että block dash vain syöksymistä. Elikkä me ei voida liikkua mitenkään muuten kuin tälleen näin. Ja katsotaan, mitenkä meille käy tässä. Noni, pelkkää syöksyä eteenpäin. Mä en ainakaan voi selvitä esimerkiksi... se meni hyvin. Mä en voi ainakaan selvitä mielestäni edes labyrintistä, jos mun pitää vaan syöksyä koko ajan. Mä en oo varmaan, onko toi kolomopo tossa muuten suomalainen. Se ainakin on potkinut mua siihen malliin, että ehkä. Ja munhan ei tarvi koko ajan olla liikkeellä. Kyllä mä nyt saan pysähtyä, mutta mä jotenkin tykkään pysyä koko ajan liikkeellä, koska aika lailla koko ajan pitää liikkua johonkin. Nyt pitää olla tarkkana tohon pomppuun, ja eikä mä huijasin itse asiassa. Mä tein normipompun. Mun olisi pitänyt syöksyä siihen ekallekin palikalle. Tää nyt meni vähän feilas jo, mutta tähän tais muutenkin feilannut, mä sen sanon teille. Nimittäin tätä mä en selviä, mutta kokeillaan päästä noin, ja ei. Eikä siinä oli labyrintti. Labyrintistä mä en olisi todellakaan selvinnyt, joo. Mut hei, me onnistuttiin tuossa hienossa kikassa muut. Hei, kukaan ei voittanut. Kattokaas tää. Tää on hämmentävää. Eli periaatteessa me saatiin voitto. Mä lasken sen. Kukaan ei voittanut. Eli kaikki voitti. Nyt mä haluan katsojia mukaan. Meillä on täällä luvassa nimittäin Laser Tracer. Kokeillaan me pysyä siellä reunoilla. Tällä kertaa mä laitoin pelkästään Instagram story, joten kannattaa käydä seuraamaan Instagramissa, jos sulla se on. Sieltäkin voi päästä aina välillä pelailemaan. Mä laitoin myös yhteisöpostauksen. Tolleen näkyy. Noi tulee ehkä etusivulle aina välillä, kun mä julkaisen noita. Mä en tiedä, miten YouTube niitä näyttää. Okei, me saatiin hei Pranufan ja ry Jantteri mukaan. Elikkä kokeillaan uudestaan Laser Tracer, mutta vaan siellä reunoilla. Mä uskon, että mä opin virheistäni. Mä otan kyllä voiton innokkaasti vastaan. Noi ei saa tulla potkiin. Mua on niin helppo kyllä tiputtaa nyt täältä reunoilta. Wow. Älkää please. Nyt mä sanoin kuitenkin, että mä teen haasteita, niin ehkä ne tajuaa, mikä on niinku homman nimi. Nyt, okei, aina kun ne tulee tuolta reunasta, mä... Wow, tää tekee niin äkkinäisiä liikkeitä. Peruspomppu tossa kohti. Ja sit peruspomppu, nyt oli pakko käydä vähän alueen ulkopuolella. Ja noin, wow, tippuuko sieltä jo kaikki? Tästä ei tuu kaunista jälkeä kyllä kohta, kun me päästään niinku vielä pidemmälle. Ois pitänyt ottaa tää johonkin semifinaaliin, että mä voisin oikeasti päästä jatkoon. Mut kokeillaan nyt. Wow! Ja siitä pomppuja ei. Ei millään mahtanut. Hei, mut melkein itse asiassa otettiin voitto. Sieltä yhtä nopsaa tippu muutkin, mut kyllä ry Jantteri tän vei. Sit otetaan ainakin yksi tai ehkä kaksi bombardment-ottelua. Mulla on niinkin kunnianhimoinen tavoite tässä bombardmentissa, kun että mä otan yhden blokin, jossa mun pitää selviytyä minuutti liikkumatta. Tää tulee olemaan vaikeeta, mut kokeillaan. Ja minkä takia mä tarvin siis katsojia on se, koska näitä tulee tosi harvoin noissa normipelissä ja
botteja vastaan, pelit päättyy ihan liian nopeasti. No niin, mennään tämmöisellä porukalla nyt pelaileen, siitä lähtee ja kokeillaan tosiaan valita yksi palikka siitä, yksi paikka, missä mä seison koko ajan. Jos mä oon niin hyvä, niin mä laitan siihenkin jonkinnäköisen ajastimen pyörimään teille. Eli minuutti, kokeillaan nyt ekaksi minuutti olla paikallaan. Se kuulostaa ihan hullun pitkältä ajalta ja noin me laitettiin päälle tää. Ja sit toivotaan, ettei kebabpirulla ainakaan potkase mua nyt silloin käytössä nyrkit sun muut. No niin, kebabpirulla ollaan kavereita, vai mitä? Kukaan ei tuu työntään tai lyömään, tai tuo tulee varmaan kuula päin. Wow, milloin on minuutti mennyt? Katotaan kellosta. 20 sekuntia mennyt ja nyt meitä potkastiin, tuhoako toi? Eikä! Tonne lennettiin! Mä yritän mennä takas siihen, tämähän se oli. Tää meni jo pieleen, mä en pystynyt olemaan siinä. Toi pommi tuli heittää meidät muualle. Ja taas on pommia. Se menee nyt onneksi kauas. Paljon meillä on kellossa aika, 36 sekuntia. Oi. Voiko tätä laskea? En oo ihan varma. Kokeillaan vaikka kertaalle uudestaan. 44 sekuntia. No niin, kebabpirulla on tuossa vähän pelottavasti. Otetaan syliin se. Tule tänne näin halattavaksi. 52 sekuntia oli kellossa äsken. Ja nyt on 56. Nyt me onnistutaan siinä. Ja 59. Ja sit me voidaan liikkua. Noniin, nyt mennään tänne keskelle. Eiköhän me oteta tästä voitto. Oh, nyt on paljon muuten kuulia. Ei me voiteta tätä. Ja laaman poika siitä tuhoutu. Kebabrulla voitti tän. Hienosti pelattu. Hei, me selvittiin minuutin ajan. Mä pidän sitä jo voittona. Kokeillaan vielä kerran sitä, että pysytään pelkästään niillä punaisilla laatikoilla. No nyt meillä on hyvä porukka kasassa. Lasketaan kolmea ja klikataan, että play. 1, 2 ja sieltä tuli vielä veksi pelaan. 1, 2 ja joo, player opa tuli. Kiitos paljon kaikille, jotka tulitte pelaileen. Tää on viimeinen matsi tosiaan, mihin mä otin katsojia. Muistakaa seurata Instagramissa ja katso tuota yhteisösivua välillä. Tai no ei sitä kannata katella. Jos tulee ilmoitusta, niin tulkaa pelaileen. No niin, bombardment pitää vaan pysyä nyt noilla punaisilla laatikoilla koko ajan. Me taidetaan aloittaa siitä suoraan. Ei aloitetakaan, mennään sorsapelaajan luo tonne äkkiä noin. Meidän pitää pysyä tässä. Meitä varmaan lyödään ihan hullun paljon ja nyrkkeillä ja kaikkea. Otetaan veksi syliin, pidetään sitä siinä hetki noin. Katsotaan kuinka tässä käy. Väistytään. Täällä pitää nyt olla varo. Ei. Jäkkiä takas punaisille laatikoille. Miten tuolla on noin valtava toi alue, minkä se pystyy räjäyttämään? Eli pitää pysyä punaisilla laatikoilla. Okei, toistaiseksi menee ihan hyvin, mutta nyt on paha. Pakko mennä toiselle laatikolle. Ollaan nyt sitten täällä. Toi ei ollut turvallinen paikka enää. Kebabrulla. Mistäs tiesi tänne tulla ja siitä lähti laatikko alta. Noin, veksi tipahti. Ja Jaakob tän voi. Ei kebabrulla. Okei. Mun mielestä kyllä se Jakob jäi sinne pystyyn enää. No niin, hei, kiitos paljon kun katsoit tän haastevideon. Oli mahtava ottaa katsojia myös mukaan. Kiitos kun tulitte pelaa, jotka olitte mukana. Muista jättää like ja tilata kanava, jos sä tykkäät nähdä näitä haastevideoita. Nähdään taas ensi videon parissa. Pranu kiittää ja kuittaa. Se on moi moi.